niin, morjesta Sampo. Hei hei. Tervetuloa Vaasan laskuvuorokerhoon. Kiitos. Sä puit tuommoiset kamat päälle, niin kerroksä vähän tämän päivän agendaa. No, täytin 30 vuotta ja rauva halusi ostaa mulle tandemhypyn syntymäpäivä lahjaksi. Okei, eli täällä taustalla on vähän niinku syyllisiä sitten. No, kyllä, mutta hienosti tehty. Kyllä. Mitkäs fiilikset ennen koneeseen astumista? Jännittää. Kuuluu vähän lajiin. Kyllä. Ties, tuolla konetta käännellään valmiiksi platalla, niin ei muuta kuin astutaan kyytiin ja käydään vähän katsoa, miltä se ylhäältä näyttää. Hyvä. Free from the handcuffs, won't pass the chains. The answer's always very clear, when the guilty is to blame. I'm moving mountains, oh can't you see? I won't stop till you surrender. I won't stop until I'm free. Laskuvarjo-Terholla matkalla korkeuksiin, korkeutta tällä hetkellä. Näytetään korkeusmittaria. Vähän vajaa 2 kilometriä, tosiaan matkalla 4 kilometriä, mikä on tällä hetkellä fiilikset. No syke rupeaa pikkuhiljaa saatumaan, ei enää jännitä niin paljon. Onko alalle terveisiä? Alaspäin tullaan. Tää vielä pari kilometriä lisää tosiaan korkoa ja lähdetään ulkoilemaan. Selvä, hyvä. Tired. I just feel the pressure of that thing that I have in mind. I wanted peace, I wanted to be fine. I wonder why I cannot just sit for one. I really wanna see what it looks like to have a moment I knew that would be mine. When the windows are all closed, like a picture of a time, when the future is the hope you're looking for. Save me from everything. Tell me where to find my way. I'm just looking for something. I can make it another day. 'Cause I'm falling down, fading away. 'Cause I'm falling down. This is what I know. I just keep running. Always working fast and hard. Never thinking about now. Believing I'm happy thanks to all the things that I have to try. No niin, ja mitkäs fiilikset? Aika huikeat. Kannatti lähteä, oli hyvä lahja. Kannatti lähteä. Kyllä. Onnea aikaista laskuvuorihypystä. Kiitoksia.